Kiinalaisilla on ollut käytössä omankielinen raamattu vuodesta 1823. Kiinan virallinen kieli on mandariini Kiina, maailman yleisemmin puhuttu kieli. Kiinassa puhutaan 14 kiinalaista kieltä. Puhutaan myös Kiinan murteista, koska kirjoitettu kieli on yhteinen. Näiden kielten puhujat eivät kuitenkaan yleensä ymmärrä toistensa puhetta. Nykyinen kiinankielinen raamatun käännös on vuodelta 1919 ja sen kieli on vanhahtavaa. Kiinalaisista 100 miljoonaa kuuluu johonkin kansalliseen vähemmistöön. Kiinassa on 55 virallista vähemmistökansallisuutta. Yunnanin alueen 25 etnisestä ryhmästä vasta 8 on saatavilla raamatun kirjoituksia omalla kielellä. Näistä 4 on omakielinen raamattu ja 4 uusi testamentti. Tällä hetkellä bibliaseurat ovat mukana raamatun käännöstyössä 4 paikalliselle kielelle, jotka ovat Wa, Yi, Miao ja Lisu. Lopuilla alueen 17 etnisestä vähemmistökielestä raamatun käännöstyö on vielä edessäpäin. Tämä kielten ja kulttuurien moninaisuus asettaa raamatun käännöstyölle suuren haasteen. Kuten monissa Kiinan maakunnissa, kristinusko kasvaa täälläkin voimakkaasti. 20 vuodessa maakunnan kristittyjen määrä on kolminkertaistunut. Nyt heitä on noin 800 000. Yunnanin alueen pääkaupungissa Kunmingissa toimii teologinen seminaari. Raamatun käännöstyötä vähemmistökielille koordinoidaan Wudingin kaupungissa sijaitsevassa käännös- ja koulutuskeskuksessa. Keskus tarjoaa käännöstyön lisäksi raamattuun liittyviä kursseja ja palvelee alueen 6 vähemmistökansaa. Yksi näistä on Miao-kansa. Raamattukeskuksessa on käynnissä miaonkielinen raamatun käännöstyö. Miaonkielisillä on ollut käytössä omankielinen uusi testamentti jo vuodesta 1917. Sen kieli on kuitenkin niin pahasti vanhentunutta, että monet käyttävät mieluummin kiinankielistä versiota. Nyt uuden testamentin käännös on uudistettu ja odottaa painatusta. Vanhan testamentin kääntäminen miaokielelle aloitettiin vuonna 1990, mutta työ keskeytyi 4 vuodeksi varojen puutteeseen. Pian kaikki on valmista, sillä vanhan testamentin raakaversio on jo valmistunut. Miao-kansalla on nyt ensimmäistä kertaa mahdollisuus lukea koko raamattua omalla kielellään. Käännöstyötä tekee nykyisin yhteensä 6 kääntäjää, joista useimmat ovat paikallisia maanviljelijöitä. Rahoitusvaikeuksien lisäksi kääntäjät ovat kohdanneet haasteita raamatussa esiintyvien ennestään tuntemattomien sanojen kanssa. Raamatun maailmalla ja vuoristokylien vähemmistökansojen maailmalla on eroa. Miten esimerkiksi sana kameli tulisi kääntää, kun sellaista ei ole kiinalaisissa vuoristokylissä koskaan nähty? Miao-käänteet ratkaisivat pulman kääntämällä kamelin hevoseksi, jolla on pitkä kaula.